Tänne Koura-autokontille saapui kontin avaimia luovuttaa Könösen Ari niin Jytaksilla. Niin saadaan avaimet vielä luovutettua yhdistykselle. Kiitoksia. Tätä eteenpäin. Tässä on hyvä. Tosiaan Ari toi Karille avaimet, niin sä tulit ihan tuossa sun naapurifirmalta. Joo. Sulla on lyhyt tähän sitten käymään. Se on lyhyt, se on jo pitkä matka. Justiin, tää on hieno homma, että niin pojat saa tähän niin kesäkahvila. Se on totta, joo. Täytyy kyllä käymään. Mä en ennen käy sinne vanhasta paikkaa, mutta... Joo, sulla on ainakaan pitkä matka tuohon. Ei, on tullut yhdessä käytöltä sitten. Joo, sitten siinä otit vähän vielä lahjaksi sinne koristeeksi. Sulla on jonkinmoinen rallihistoria. Muutama pokaali pitää olla hyllyssä, eikö? Joo, arpalaispalkintoa. Justi. Kiitos hei Ari, tää oli oikein hieno homma. Niin viedään pokaalit perille. Ei tuonut ihan kaikkia pokaaleita. Onpa komeita pokaaleita. Pannaanpas ne tähän. Siihen näytin. Kaiken kansan ihailtavaksi. Siinä on hienoa suomalaista rallihistoriaa, mitä Kyllä voi on. sitten Siinä täällä on vuosien tutkiskella. saatossa. Kyllä. Siinä on monta lähtöä pitänyt, varmaan monta harjoituslähtöäkin pitänyt tehdä, että tämmöiset tulokset tulee. Kyllä, ja niitä voi tänne tulla tosiaan sitten niin Jyväskylän torilla niin Parkinson-yhdistyksen kontille ihailemaan. Tervetuloa kaikki tutustumaan tänne, niin jotka ovat sairastuneet ja heidän läheisensä, mutta kaikki muutkin kävijät, tervetuloa tähän joukkoon mukaan. Tämä on hyvä paikka tulla tutustumaan Jyväskylän torilla. Kiitos. Jyväskylän torilla ollaan jälleen hyvällä asialla. Istutaan täällä Koura-autokontissa Keski-Suomen Parkinson-yhdistyksen Vilho ja Karin kanssa. Morjens! Morjens. Morjens. Minkäsmoinen yhdistys Vilho teillä on? No meillä tämä Keski-Suomen Parkinson-yhdistyshän toimii Parkinson-tautiin sairastuneiden henkilöiden tukiyhdistyksenä, järjestää koulutustilaisuuksia, kuntoutustilaisuuksia. Yksi tärkeä tehtävä on tietysti yleinen tiedon jakaminen, mutta myöskin tämmöinen sairastuneiden tukeminen ja myöskin hyvin tärkeä on se läheisten omaisten tukeminen. Ja tähän yhdistys panostaa sillä tavalla, että meillä on kerran kuukaudessa kerhotapahtumat ja mitä muuta se antaa, että näiden äsken mainittujen tietojen lisäksi, niin tietysti yksi tärkeä toimintamuoto ja tiedon välittäminen on tämä vertaistuen antaminen. Minä tulin tähän toimintaan mukaan sillä tavalla, että vaimoni sairastui noin 3-14 vuotta sitten Parkinsoniin ja vähän vierastimme ehkä tätä toimintaa. Kynnys tulla mukaan oli vähän korkea. Kunnes kerran lähdimme mukaan, se varmaan oli joku teatterimatka, ja silloin huomasimme, että tämähän on hienoa toimintaa, ja miten hyvä on saada sitä vertaistukea keskustelemalla toisten henkilöiden kanssa, jakamalla kokemuksia ja tietoa. Ja näin ollaan nyt tässä, ja molemmat sitten toimimme enemmän tai vähemmän aktiivisena tässä jäsenenä. Eli hieno tarina tuo. Ja sitten Kari, niin minkämoinen jäsenmäärä teillä siellä on? Sellainen 250 pyöreästi. Ja Jyväskylän seudulta on tietysti siinä valtaosa, että sieltä maakunnista sitten vähemmän. Ja sitten tosiaan kun tehdään työtä, niin se tietoisuus tästä sairaudesta lisääntyy koko ajan. No semmoinen tarkoitushan meillä on, juuri näin. Ja nyt tosiaan kun ollaan täällä Koura-autokontissa ja Ojanperä Harri on tunnetusti aktiivinen touhua ja yhteisen hyvän eteen, niin minkäsmoisia suunnitelmia teillä on yhteistyöstä? No tämä on nyt vähän uutta meille ja nyt haetaan sitä linjaa ja tuossa on Harin kanssa käyty ajatuksia läpi, niin minä uskon, että tästä tulee erittäin hyvää yhteistoiminta. Ja ahka tässä kesää tulee, niin Jyväskylän torilla varmaan nähdään ihmeitä. Eli tosiaan tuosta vähän Harria kuuntelin, niin siinä olisi ajatuksena, että te käyttäisitte tätä sitten tällaisena kokoontumis- ja tiedotus- ja yhteisöllisenä tilana täällä torilla. Kyllä näin, ja tuossahan on jo lasiin laitettu teipillä jotakin meidän materiaalia kiinni, että siitä tarkkasilmäiset jo näkee talven aikaan, niin ei pelkästään kesällä. Ja sitten tosiaan, kun tämä toiminta tässä jatkuu tai alkaa tässä kontin ympärillä ja muutenkin, niin on sitten Parkinsonin sairastava henkilö tai kiinnostunut aiheesta, niin ei muuta kuin tulla juttele. Kyllä, se on juuri näin. Ja
toivottavasti täällä kesällä näemme, että me lähdetään kesäkuun 6. päivä retkelle, niin mennään Valamon luostarissa käymään ja sillä tavalla. Ja sen jälkeen sitten se kesä ja heinäkuu ja elokuutakin vielä puolet, niin on semmoista vapaampaa aikaa. Ja silloin uskoisin, että jos tämä hyvin pyörii, niin tässä tavataan. Ja sitten tosiaan, vaikka on tietenkin vakavasta aiheesta kyse, mutta niin tähän kuulostaa vallan mukavalle toiminnalle. No tuosta hyvänä esimerkkinä on varmasti tämä Valamon retki, ja niin kuin äsken mainitsin, että meitä sytytti juuri tämmöinen teatteriretki, muistaakseni sinne Kuopioon. Ja se antoi niin kuin innostusta asiaa, ja sen takia tätä asiaa mielellään kertoisi eteenpäin. Ja niin kuin tuossa äsken oli puhetta, niin kaikki ovat tervetulleita kesällä näihin tapahtumiin. Ja erityisesti minä antaisin viestin Parkinson-tautia sairastavan omaisen, että omaiset mukaan myöskin tänne. Joo, että se on mukavaa yhdessäoloa ja tulee ymmärrystä ja sieltä löytää uusia kavereita. No juuri näin, että minä olen saanut Vilhosta hyvän kaverin ja monia muita on tullut tämän yhdistystoiminnan myötä. Ja tosiaan sitten tässä puuhamiehenä Ojanperä Harri niin on antanut ainakin kuljetusalalle monelle niin, ja laajalle porukalle niin kasvot tälle sairaudelle. Että Harri on hienosti hoidellut itteensä siinä ja joka päivä touhuu aamusta iltaan töitä. Kyllä, ja se on tällaisia aktiivihenkilöitä tervetuloa vaan lisää mukaan toimintaan ja myöskin muuta, jotka haluavat vaan niin kuin enemmän vähän seuratakin. Kyllä tänne voi tulla vapaamminkin oleskelemaan. Ja sitten niin kuin pääjuttuna, niin siellä pitää nautiskella elämästä. Kyllä, näin on. Ja sitä tämä vertaistukitoiminta parhaimmillaan antaakin, että huomaa, että emme ole tässä yksin. On muitakin, ja keskenäinen apu ja tiedonvälitys on sitä parasta antia. Eli tosiaan kun kevät koittaa ja kesä, niin kun Jyväskylä liikkuu muualtakin paikkakunnalta, niin ei muuta kuin Koura-autokontti ja Parkinson-yhdistyksen juttu sille. Ja nyt torille. Jyväskylän torille tervetuloa. Niinhän ne sanoo näissä lätkähommissa, että torilla tavataan, eikö? Kyllä, juuri näin. Kyllä, täällä tapaamme. Hyvä, kiitos.